huoneesta. Tosiaan on ollut vähän kiireisiä päiviä tässä. Eilen alkoi tosiaan projekti kunnolla. Meillä oli aamu 9:00 ilta 7:00 asti luentoi ja kampukseen tutustumista ja kaikkea tommoista, eli tosi intensiivistä. Tänään sitten meillä oli yritystahot pitämässä meille pikkuesitykset ja antamassa meille workshop-tehtävät ja tälleen. Ja tehtiin heille workshoppia ja esitelmiä ja kaikkea. Ja saatiin projekti kunnolla alkuun. Tehtiin tosiaan duunia 9:00–5:00. Tänään oli vähän lyhyempi päivä, niin päästiin sitten lähtee käymään kaupungilla. Käytiin syömässä ja kaupalla ja käytiin kurkkaa vielä Sagrada Familiaa tälleen niin kuin yöaikaa. Se on ihan nätti. Tultiin tuossa vähän aikaa sitten kämpille takaisin ja siis väsy on kova. Jotenkin nämä on ollut niin intensiiviset 2 päivää, että Ja se, että sä oot sosiaalinen aamusta iltaan, on sosiaalisesti tosi rankkaa kyllä, mutta silti tosi ihanaa päästä tutustumaan toisiin. Huomenna on aikainen herätys, 8:30 lähtee bussi, mennään viinitilalle käymään tämmöiselle paikalliselle. Sitten sen jälkeen meillä taisi olla opiskelua. Muistaakseni huomennakin loppuu 5:00, että meillä on silleen ehkä vähän enemmän aikaa, mikä on ihan kiva. Mut nyt ei kuunte maille ja huomiseen. Tosiaan tänään me tultiin tämmöiseen viinitilalle. Meillä on täällä viinien maistelua ja vähän tämmöistä, miten täällä toteutuu toi hidasturismi ja näin. Tästä tulee tosi kiva aamu. Kello on siis tosiaan 10, että tosi hyvin maistuu viini tähän aikaan. Tosiaan niin kuin näkyy, niin Barcelonassa oloaika on tulossa päätökseen. Oli ihan super learning tour osa täällä. Oli ihan super ihanaa. Keli salli tosi hyvin ja me lähdetään vielä loppupäiväksi nauttimaan tonne lämpöön. 29 astetta, kelpaa. Pikku reflektio tähän väliin. Tosiaan oli todella intensiiviset muutama päivää, mutta meillä oli niin kivaa. Me päästiin tekemään esitelmät yrityksille tälleen heidän ongelmaan perustuen. Päästiin harjoittamaan ryhmätyötä kaikkien kesken ja tutustumaan toisiimme todella hyvin. Iltaisin tuli käytyä ulkona ja kaupungilla ja tälleen niin kuin tutustumassa kaupunkiin, mikä on ihanaa. Yhtenä päivänä käytiin tommonen kävelytouri tuolla Barcelonassa näitä niin kuin main attractioneita, että missä ehkä tää yliturismi on ongelmana. Ja se oli todella silleen silmiä avaava, koska niin kun, me pysähyttiin siellä ja katsottiin vähän, että miten niin paikalliset toimii, että miten se ehkä vaikuttaa. Okei, ja mun ruumiehti tuli takas huoneeseen ja oli pakko vaihtaa vähän ohuempaan, kun tuli vähän kuuma täällä. Sitten tuossa eilen me käytiin semmoisella paikallisella viinitilalla. Päästiin vähän maistelemaan viinejä ja käymään ympäri siellä ja kuulee historiasta ja miten niin kun, mikä on heidän plääni tämmöisen hitaan turismin kannalta ja kaikkea tämmöistä. Käytiin vielä illalla syömässä ja pyörähtää kaupungille ja kaikkea. Ja nyt olisi aika pakata ja viedä tavarat respaan ja pyöriä iltaan asti vielä täällä. Me käydään tuossa mäellä semmosella keinulla, mistä on hieno viewpointti Barcelonaan. Ja sit lähdetäänkin jossain vaiheessa hankkimaan vähän eväitä ja tonne bussipysäkille päin. Sillä sitten alkaakin 33 tunnin bussimatka Kieliin. Ja mä voin sanoa, että vähän jännittää, miten tulee menee ja tuleeko hirveät matkapahoinvoinnit sun muut. Mutta joo, semmoista täällä oikeastaan ei sen kummempaa, tosi intensiivistä aamusta iltaan höpöttelyä. Koska tosiaan meillä on täällä toisen maalaiset roommateit laitettu aina jokaisen paikkaan niin toisesta ryhmästä. Mut joo, katsotaan saanko minä kaikki mun tavarat mahtuu johonkin messiin. Voisin nopea näyttää, mitä mä yritän tonne bussimatkalle varautua. Eli bussimatkalle tietty mä otan mun perus kaikki passit ja noin. Ei sen kummempaa.
babycakesnacksein. Mulla on täällä karkki, kalepatukkaa, myslipatukkaa. Käydään sit vielä hakee kunnon eväitä. Mulla on käteistä. Lasit, jos haluan lukea. Silmälaput, korvatulpat, ponnari, vähän kukkapateliä, purkkaa, laastareita, huulirasvaa. Sitten käyn täyttää vielä vähän juomista, mutta en mä oikeasti ihan hirveästi tonne pussiin ota. Sitten me saatiin tämmöiset täytettävät päiväkirjat, niin tän otan. Tätä täyttelen siinä. Tietty kuulokkeet. Now Saver. Pitää laittaa ne vielä lataukseen. Barcelonasta Ranskaan saavuttu. Oli semmonen ihan ok bussimatka. Silleen sain nukuttua pätkissä, mutta oli vähän ahasta, kun oli tosi täys bussi. Ja oli ihanaa, kun näillä on pakko pysähtyä 4 tunnin välein, niin sit meillä oli siinä muutama pysähystä, niin pääsi käymään vessassa ja jalottelee vähän, niin ei ollut niin paha. Ja täällä on nyt 29 astetta. Mä toivon, että meidän seuraavassa bussissa on myös air conditioning, koska muuten me oikeasti delataan sinne tai tälleen, ja toi matkakielin tulee olemaan vielä pitempi.